Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskots täällä ja nyt meikäläisi tämmöistä vähän erilaisempaa videota teille. Eli nyt tässä on tämmönen testi, joka meikän siis pitää läpäistä huutamatta tai sitten pelkäämättä. Ja tää idea siis tuli, kun meikä katsoi just tämän henkilön, jonka te näette tässä taustalla meikän vieressä. Tuossa noin, tuo punapäinen äijä. Tai jolla on punainen huppari ja sitten se on peittänyt koko niin kuin kaikki nuo kasvonsa. Niin tää uppasi tämän videon siis aivan äsken ja mulla tuli siis heti. Tuo mun pitää testata. Meikä katso tätä alkua ihan vähän aikaa. Ja tää siis oli semmonen video, että siis meikän on ihan pakko tehdä tästä video teillekin. Ja nyt me lähdetään testaamaan tätä, että meikä menee tänne alkuperäiseen videoon, joka löytyy tästä näin. Ja meikä pienentää tää facecamin tänne yläruutuun tänne oikealle. Ja lähdetään katsoa, miten me selviydytään tästä. No niin, nyt me voitais aloittaa tää. Ja sitten te voitte testata tän kans itse kotona, että meikä jättää tämän alkuperäisen videon linkin tuonne kuvaukseen alas, että käykää katsoa se tuolta. Ja lähdetään nyt kattoon. Mie en siis ole todellakaan kattonut tätä videota ennen, että mie en tiedä, missä tulee säikähyskohtia sun muita. Ja meikä jätti siis nämä valot päälle, koska mä oon niin laiskaa, mie en jaksa käydä sammuttaa valoja, mutta lähdetään nyt kattoon tätä. Eli käytä ainakin kuulokkeet, no kuulokkeet on kyllä käytössä. Level 1. Eli nyt tulee pelkästään siis pelottavia kuvia. No tuo nyt on ihan perus. Tuokin on tuommoinen perusmuokattu. Ja tuo on oikeastaan sairasta. Level 2. No level 1 me suoriuduttiin erittäin hyvin. Nyt tulee siis jotakin creepyä musiikkia kanssa. No ei ole kyllä level 2kaan kovin paha. Nyt on level 3. Laitan tätä videoa äkkiä pausselle, siis tuossa oli joku, oli, kun me ei nyt ole ihan varmaan, oliko se just aasialainen nainen, kun nämä meni todella nopeasti, niin joku aasialainen nainen oli siis saanut sähköiskun iPhoneista, sitten tuolla oli semmonen joku suuri rotta, joka oli syynyt 2 lasta, jos me ei nyt oikein muistan, ja niitä muita me en muista, mutta siis tuo meni siis todella nopeasti, mutta lähdetään nyt katsoa tätä level 4. Ainakin hyvin kuuluu nää askeleet tässä headsetissä. Sitreppi on selvästi päällä. No tuo ei se ollut paha. Tuossa kuuluu vaan tuommoista kolinaa, aivan kuin joku olisi kävellyt tässä meidän takana. Mä laitan vähän isommalle näitä ääniä. Mulla on nyt ihan täysillä nää äänet tästä headsetistä. Nää ei oo kovin kovalla. Level 6. No tuo on kyllä aika creepyä. Tää siis, tää kuulostaa niin aidolta tässä headsetissä. Ok. Tää on siis todella creepyä, koska siis tää tuntuu aivan, että joku meikään selän takana. Ei vittu, tuo tuntuu ihan, että joku olisi ollut mun selän takana.
Ui vittu, että mie pelästyi. Ui saatana. Tää on siis vielä pahempaa, kun mulla on nää äänet ihan täysille. Ui vittu mie säikähin aivan saatanasti! Huh vittu! Siis meikä pelästyi aivan perkeleesti, kun mulla oli siis aivan täysillä. Se ei välttämättä nyt näy tästä näin, mutta siis mulla on aivan täysillä tää äänen voimakkuus tuosta. Ja siis meikä säikähti aivan perkeleesti, kun tuo loppu tuli tuossa. Nyt lähdetään kyllä äkkiä pois. Siis se oli kaikista pelottavinta tässä näin, että tuota... Me en nyt muista mikä level se oli, mutta tuota, aivan kun joku olisi ollut, siis se kuulosti niin, että joku olisi ollut sun takana seisomassa ja kuiskannut sun korvaan. Ja tuo loppu, siis me olin aivan sata varma, että kun tuo niin kuin kirjoittaa tuon loppujutun tuohon, että tuota, me eikä läpää sen ilman, että me pelkäsin tai tämmöistä näin, vaikka me en oikeastaan edes läpäissyt sitä. Ja sitten siinä lopussa tuli se jumpscare, että tuota, tuo oli kyllä todella kuumottava video. Varsinkin kun tän teki ihan niinku yksin ja täällä meidän asunnossa ei oo, tai täällä on siis ketään muita täällä kotona. Että tuota, testatkaa tätä ite ja tehkää video jos haluatte, mutta tuota, meikä ainakin säikähteli jossakin vaiheessa, että tuota, tuossa lopussa varsinkin tuo jumpscare tuli, että se kyllä säikäytti erittäin pahasti ja nuo kuiskaukset niinku tuli vähän kylmiä väreitä, kun se kuulosti ihan headsetissä, että se joku olisi niinku kuiskannut sun korvaan. Mutta tuota, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos teillä on jotenkin tämmösiä lisää tämmösiä kauhutestejä ja tiedätte tämmösiä, niin jättäkää meikälle viestiä vaikka tuonne YouTube-kommenttiin ja meikä sitten kattoo sen. Ja tuota, meikäläisen nimi oli Finn Arskats. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Painakaa sitä ihmeessä sitä tykkää nappia. Ja kommentoikaa, jos te pystytte kattoon tämän videon ilman, että te itse säikähitte tai tämmöstä näin. Ja me nähdään ensi videon parissa. Kiitos kun katsoitte. Se olisi tällä kertaa. Morjens!